No niin, katsotaan vähän materialismi pakkopaettaa, miten se liittyy meidän sisäiseen kuolemaan. Mä oon ottanut tuohon suomalaisuudessa, mutta puhutaan ihan eurooppalaisesta ilmiöstä. Kaikki lähtee liikkeelle tuosta kientismistä. Tiede on ainoa tapa löytää totuus. Jos jotain ei voi mitata, niin sitä ei ole olemassa, kuten Jumalaa, moraalia ja elämän tarkoitusta. Puhutaan meteorologisesta naturalismista. Kaikki pitää olla mitattavissa. Luonnollisuuden niin sanotusti rajoissa. Tästä tulee kuitenkin ongelmia. Ihminen luottaa olevansa vain satunnaisia kasa-atomeja, joka elää hetken ja sitten me kadotaan. Johtaa nihilismiin. Ei merkitystä. Sitten kumminkin tieteessä, mä oon näistä aikaisemmin puhunut, meillä on Jumalan kokoisia aukkoja. Miksi jotain on olemassa, miten elämä alkoi, miksi meillä on tietoisuus. Nämä nyt tietenkin vaan osana vaan tämän Blaise Pascalin näkemys tästä, mutta tieteessähän on ihan valtavasti aukkoja, mitä välttämättä ihminen ei pysty ikinä täyttämään. Otetaan vaikka kvanttimekaniikka, niin se todellisuus on, mitä me havaitaan, on oikeasti joku 0,00001%, niin onko tämä vaan sitten totta? Tämän skientismin mukaan, niin vaan tämä on totta. Näitä ei tarvitse miettiä. Se mennään sitten metafysiikkaa tietä, sitä ei ole olemassa. Mutta sitten se jättää meidät, valinta on jossain vaiheessa tehtävä. Ollaanko me se A, materialisten nihilisti? Hyväksytään, että aukko on vain tietämättömyyttä. Uskotaan, että ajan myötä kemia selittää ihan kaiken. Hintana rakkaus, kauneus ja moraali on vaan kemiallisia harhoja. Me ollaan vaan semmoisia biologisia koneita pyörimässä täällä kiviplaneetalla. Sitten on vaihtoehto B, teistinen maailmankuva. Hyväksytään, että aukko skientismissä, eli tieteessä on merkki siitä, että aine ei ole yhtä suurta kuin kaikki. Sitten se tarkoittaa sitä, että me joudutaan luopua ehkä itsekeskeisyydestä. Hyväksyttävä, että on korkeampi todellisuus. Ja tämä on nyt suoraan yhteydessä, tämä skientismi tänne konsensus Suomeen puhutaan. Me luotetaan niin nämä Yle, THL ja kouluopetus, niin se on puhtaasti tätä metodologista naturalismia, skientismiä. Ne ainoastaan menee näissä rajoissa, jolloin sitten ne, jotka näitä seuraa pyyteettömästi ja kyseenalaistamatta ilman mitään omaa näkemystä tai intuitiota, niin ne puhtaasti jää se Jumalan kokoinen aukko. Ja se johtaa sitten näihin asioihin. Yleisin on tämä apateismi, eli puhutaan apatiasta. Ei tiedetä, onko Jumala olemassa, eikä välitetä. Se ei vaikuta arkeen. Suuret kysymykset koetaan ahdistavista. Miksi jotain on olemassa? Miten elämä alkoi? Miksi meillä on tietoisuus? Tämä on ehkä yleisin. Sä kysyt joltain, miksi me ollaan. En tiedä, enkä välitä. Sitten passiivinen nihilismi, mitä tämä on avannutkin aika paljon joskus jo. Ajattelu on tarpeetonta vaivaa, kunhan on mukavaa, turvallista ja pientä onnea. Huvitus, harhautus. Parempi kuin ei ajatella. Keskitytään viihteeseen, someen, työhön, harrastukseen ja juhlimiseen. Sitten on hedonistinen pragmatismi. Nautitaan hetkestä. Parempi kuin ei tiedetä mitään. Nämä on oikeastaan mihin sitten nihilismin muotoja, mihin tämä johtaa.
Lopputuloksena voidaan puhua epäaidosta elämässä, jossa piiloudutaan rutiinien taakse. Olan kohuttelija viivyttely. Psykologinen ansa. Nämä on puhtaasti tästä viivyttelystä, niin me ei ikinä kohdata näitä kysymyksiä. Nimimerkillä itse ollut myös tässä tilanteessa. Me ei haluta käsitellä näitä kysymyksiä ollenkaan. Jossain vaiheessa ne kumminkin pamahtaa siihen meidän naamaan. Yleensä tulee se kriisikohta tai joku hetki, se joudutaan ajattelemaan. Me pudotaan tyhjiä. Oireilu tapahtuu masennuksen, addiktiona tai aggressiona. Mutta niin kauan kun on kiire töissä, asuntolainen maksettavana harrastuksia, ei tarvitse pysähtyä ajattelemaan. Me väistellään ikään kuin sitä tyhjyyttä. Ei lähdetä täyttämään sitä aukkoa teistisyydellä, koska meillä on arki täynnä kaikkea puuhasteltavaa. Ja kaikki tietää, että tämä lopputulos johtaa sitten siihen, puhutaan epäaidosta elämästä, sisäinen kuolema. Ja se johtaa sitten tähän suurempaan ongelmaan, että puhutaan kyynisyyden illuusio. Tässä on myös tilanteessa ollut itse. Mä otan tähän Suomi vasta Amerikka. Tämä on klassinen esimerkki, että me nähdään yleensä joku amerikkalaiset, niin miksi me nähdään ne jopa tyhmänä. Joku osa suomalaisista sanoo suoraan, että me nähdään amerikkalaiset ihmiset tyhminä, vaikka se älykkyys on melkein tismalleen testien mukaan niin samalla tasolla lähestulkoon. Se johtuu siitä, että me tulkitaan, että epäilys ja kyynisyys on älykkyyttä. Todellisuudessa me ollaan vaan älyllisesti laiskoja. Me ammutaan muiden ideoita alas ja todetaan, että vittu mitä paskaa. Se voi tuntua viisaudelta, koska me asetetaan meidät itsemme siihen tarkkailijan asemaan, arvostelemaan ylhäältä päin, mutta me ei itse kehitä mitään. Tämä näkyy. Innovaatio katoaa. Heikot kadehtii vahvoja ja sitoo niitä säännöillä. Amerikassa on normaali etsiä sitä merkitystä erilaisista herätysliikkeistä, kokeilla uusia filosofioita. Me suomalaisia, niin me nähdään tämä vähän tyhmyytenä. Niillä on väärä olla vaarassa, vaikka ne yrittää jotain, kaikki nyt tietää esimerkiksi flat eartherit ja muut, niin ne lähtee etsimään sitä merkitystä jostain tuommoisesta asiasta musta. Ja ne ottaa siinä sen riskin, että ne on väärässä. Mutta itse ei haittaa, so what? Sitten mennään seuraavaan filosofiaan. Lähdetään tutkimaan sitä, hakemaan sitä merkitystä jostain syvemmältä. Virheistä niin sanotusti opitaan. Suomalainen toteaa, että voi ressukoa, että minä en tarvitse kainalosauvoja. Sitten kumminkin pyöritään tähän nihilismissä ja sitten mietitään, miksi meillä on mielenterveyskriisi käsillä ja me ei enää keksitä mitään. Luovuus on kadonnut ja meistä tulee vaan semmoinen kontrollifriikkejä. On helppoa rannalla naureskelemassa, kun toinen rakentaa venettä, joka väillä uppoaa, mutta tulvan tultua kyynikko hukkuu omaa viisauteensa. Näin se menee. Euroopassa innovaatio katoaa. Tämä ei ole pelkästään suomalainen ongelma, vaan puhutaan ihan Euroopassa. Me ei enää keksitä mitään. Heikot kadehtii vahvoja ja sidotaan niitä säännöillä. Se meidän elämän tarkoitus muuttuu siihen hallintaan. Amerikassa tämä nähdään siellä Piilaaksossa. Siellä ei haittaa, kun tulee konkurssi. Se nähdään semmoisena kunniamerkkinä, että sä yritit kehittää jotain. Suomessa se on semmoinen häpeä, jos se on konkurssi alla. Amerikassa jatkuvasti kehitetään, nämä malttanut vain muutaman. Facebook, tekoäly, OpenAI, esimerkiksi Google. Euroopassa kehitetään vaan menetelmiä, miten niitä voidaan rajoittaa.
Puhutaan massiivisesta ongelmasta, mutta onneksi meillä on nuoret alkanut heräämään, alkanut etsimään merkitystä, kapinoivaa tätä vastaa ja etsimään sitä tietynlaista luovuutta ja innovaatiota täältä. Siinä taas jälleen kerran pähkinänkuoressa, mistä johtuu meidän materialismin pakkopaita, joka johtaa sitten sisäiseen hitaaseen itsemurhaan. Palataan astialle.